Mites menee? Aika siistiä tulla töihin. Olen luonut työpaikan. Mites siellä? Ihan hyvin menee. Tässä alkaa taas elämäni paras päivä. Keuhkoja me varmaan hoidetaan. Siis mun systeri kävi eilen kylässä ja sit se oli sillä että joo, että nyt kun hän on ollut karanteenissa 2 viikkoa, niin sen 2 viikon jälkeen on tullut niinku sellaisia, että sattuu jalkaa ja pakottaa, että kun viikon on istunut himassa, niin sattuu niinku kehoon. Jep. Sitten mä oon vaan sillai viikon. Mulla sattuu niinku, jos mä istun puoli tuntia, niin mulla sattuu niin paljon, että mun on pakko liikkua. Joo. Sitten jotenkin tajus taas sen, että mikä se ADHD on. Että ne kaikki samat asiat, mitkä tapahtuu jollakin toiselle viikossa, niin tapahtuu itselle niinku puolessa tunnissa tai nanosekunnissa. Kyllä. Tai että jos joku ajatus tulee tai että miettii, pitäisikö tätä ryhtyä nyt jotenkin, pitäisikö ryhtyä johonkin, niin se ei ole mikään sellainen mietinpä tässä niinku 2 vuotta sitä vaan no niin, nyt! Ja sitten niinku tuntee olonsa niinku vitun onnettomaksi tosi nopeasti, jos tekee jotain väärää ja jos ei tee just sitä seuraavaa unelmaa. Jep. Mikä oli pakko saada. Ei voi kiinnostua muuta kuin niistä asioista, mitkä kiinnostaa. Niin! Sä oot siellä edellä luomassa sitä liikettä ja mä oon täällä Sä puhut siellä kertomassa mitä tapahtuu. Joo. Kertomassa kaiken. Kertomassa ihan kaiken. Ei ole kyllä pystynyt lapsena olemaan hiljaa, koska ei ole mitään sellaista asiaa, mitä ei pitäisi sanoa ääneen, koska kaikki on olennaista. Yeah. Mulla oli joku Kela. kela. Tintsu läjäyttää Kela. Joo, mutta se oli jo siis sitä ennen. Nimenomaan. Niin mä sanoin sille, nyt mä muistin sen just kun sä teit noin. Niin mä sanoin sille yritysneuvojalle, että mun ideaalitilanne on niinku aina impro-tilanne, spontaani tilanne, jossa joku ihminen kertoo mulle ongelma ja sitten 300 aivorataa mun päässä yhdistyy 3 sekunnissa ja sitten mä kerron ratkaisu. Että se olisi niinku se, miten mä haluaisin toimia. Mitäs se vastasi sulle? Se oli silleen, okei, kuulostaa ihan toimivalta. Joo, kyllä tässä niinku ongelmanratkaisukyky on, mutta se on jotain muuta kuin semmoista niinku 1+1 on 2. Joo. Siinä mä en oo hyvä. Äsken vähän mutsattiin keuhkoja, paineltiin keuhko 1 ja 2 täältä näin ja informaatio meni tänne näin. Tässä on tullut niin kuin viimeisen vuoden aikana hoideltua kaikkia eri kehoja. Niistä on ihan kiinnostavaa jotenkin tutkia sitä, että miten erilaisia me ollaan. Mutta tässä on tämmönen esimerkkikeho, joka on aika tasapainossa. Niistä on hauska hoitaa sillain, että voi vaan painaa niin kuin, että joo, tästä näin ja joo, tosta noin informaatio menee perille. Eikä ole sellaista niin kuin, että mun pitäisi jotenkin tässä yrittää korjata jotakin, joka on vähän sinne päin. Kävellääks niinku Eve? On tämmönen tyyppi, joka menee tällainen. Sitten on sellainen, ei voi oikeesti olla. On, se on Eve. Mä itse asiassa mietin sitä tuossa himassa jossain vaiheessa, että kun aikaisemmin on pitänyt niin kun tehdä jotakin, jotta pääsee jonnekin, tai korjata jotakin, jotta pääsee jonnekin, missä on sitten niin kun hyvä olla. Ja että mä teen aamulla meditaatiota tai joogaa tai että mä syön terveellisesti, että mä pääsen sinne jonnekin. Niin nyt mä niin kun lähinnä oon siellä jossakin. Ja esimerkiksi eilen duunin päätteeksi, kun alkoi loma, niin join lasin skumppaa ja söin muutaman karkin. Mä en ollut syönyt oikeastaan mitään, että aloitin paastoni sillä, joka ei tietysti niin tavallaan ole mikään maailman paras keissi. Mut sit mä olin vaan sellainen, että en mä ajatellut, että tää vaikuttaa muhun mitenkään. Tai että joo, että mä juon niin harvoin,
että joku skumppa, niinku, tavallaan kyllähän se niinku mun mieleen nousee, mutta ei se nyt muuhun vaikuta. Se on päätös. Niin. Se on päätös, mitä tapahtuu. Eihän mikään täällä ole paha tai hyvä ennen kuin me niin kuin määritellään, että tämä on tällainen asia. Mutta eihän mikään oikeasti ole, nehän vaan on. Jos me niin kuin päätetään, että joku asia, mitä me syödään, on raskasta, niin se erittää paljon greliiniä, mikä kertoo niin kuin siitä, että keho on tullut tosi kylläiseksi ja on ehkä jotakin varastoitavaa ja niin edespäin. Jos me syödään sitä samaa asiaa ja ajatellaan, että tämä on tosi kevyttä, niin greliiniä yllättäen erittyy paljon vähemmän. Siis mä oon ruvennut esimerkiksi miettiä sitä, kun sä oot sanonut sokerista, että se on liikkeelle paneva voima. Niin mä oon ajatellut sillä tavalla, että okei, että jos mä syön sokeria ja liikun sen jälkeen saman tien, niin se on tosi hyvä asia. Ja se sokeri tulee käyttöön ja se ei vaikuta mun mielialaan. Ja jos siitä tulisi vähän semmonen niinku sumunen juttu, niin jos mä menen juoksee tai pyöräilee, niin sitä ei tuu, kun mä käytän sen heti ei pois. Niinpä. Ei niin, ja samalla niin kun sä saat sen boostin siitä sokerista, mutta sitten sen sijaan, että sulle tulisi se droppi, niin sä itse jatkat sitä boostia, minkä saman dopin saa liikunnasta. Tai niin kuin monesta muusta asiasta. Niin. Ihan yhtä lailla kuin kaikki voi toimia vähän semmoisena niin kuin avaimena ja herättäjänä, niin se on tavallaan niin kuin näyttää sulle sen, että tätä kohti, että kaikki on tässä kehossa. Niin. Joka ikinen niin kuin ulkopuolelta tuleva asia on sulle niin kuin viesti, joka näyttää, että sä et tarvii sun ulkopuolelta yhtään mitään. Jep. Tavallaan meidän niin kuin ajan ongelma täällä oikein hyvinvointivaltioissa on tavallaan se, että meidän pitäisi itse pystyä kontrolloimaan ja säännöstelemään niin kuin sitä, että mitä me otetaan ulkopuolelta ja kuinka paljon. Jep. Kun esimerkiksi on luonnollista olla paastotilassa tosi paljon ajasta, mutta tällä hetkellä meidän lapsille ei ole mitään käsitystä, mitä paasto on. Että mä joudun niin kuin töissäni selittämään aina, kun lapset kysyy, että miksi mä en syö lounasta, niin olla sillä, että no mä paastoon suurimman osan päivästä ja mä syön vasta töiden jälkeen. Ja sitten lähdetään kysymyksestä ensinnäkin, mikä on paasto ja miksi sitä tehdään. Niin sitten jotenkin se, mä oon tosi kiitollinen, että mä oon saanut sen mun omalle 6-vuotiaalle opetettu, että se kysyy, että onko nyt paaston aika. Lapset luonnollisesti paastoo, mutta mä huomasin sen, että sitten kun menee tarhaan ja siellä syödään tietyin väliajoin, niin se systeemi menee rikki. Ja samalla tavalla kaikki systeemit menee rikki sitä kautta. Eli niin kun kyky lukea sitä oman kehon tarvetta, milloin mun tarvii liikkua, milloin mun tarvii syödä, milloin mun tarvii mennä nukkumaan, milloin mä haluan leikkiä tätä asiaa ja milloin mä haluan leikkiä tota asiaa. Ja mä huomaan, että ne menee jollakin tavalla solmuun siitä ruokarytmistä. Ja heti kun me saadaan paasto käyntiin, niin sitten mun poika osaa paljon herkemmin niin kun sanoa, joten, mitä se niinku haluaa Kaikki ja mitä se kirkastuu. tarvii. Kaikki kirkastuu, joo. Sitten ei tarvii enää niinku ihmetellä ja miettiä. Ja siis mun mielestä paasto on sen takia ihan sikahyvä keino niin kun päästä takas käsiksi siihen, että minkä oli hukannut. Että se on niin nopea, että sä voit aloittaa sen sillä, että sä syö ihan illalla myöhään, niin 2 tuntia ennen kuin sä menet nukkuu, niin sä et mene siinä niin kuin ruoansulutusjärjestelmässä nukkumaan. Ensinnäkin sun leposyke laskee paljon nopeammin, sä saat paljon paremmat yöunet, jos sit sä menet täydellä vatsalla nukkumaan. Sit sä heräät aamulla ja sit sä et syö heti ensimmäisenä, vaan sä syöt vasta sitten, kun sulla on nälkä. Jep. Oikeesti nälkä. Ja silloin kun sä tunnistat sen, että milloin sulla on oikeesti nälkä, niin sit sä alat tunnistaa myös kaiken muun, mikä on niin kuin oikeesti, eikä tuu jostakin sillä, että mä näen jonkun mainoksen ja mä sanon, mä oon aina halunnut kengät, mä oon aina halunnut kengät. Vaan sä näet mainoksen, että mä mainos. Ja se ei vaikuta suhun. Mites tästä menee informaatio? Jotakin mä tunsin niinku jossain täällä. Joo, jossain siellä se mystinen perna on. Me ei tällä länsimaisessa lääketieteessä olla kauhean kiinnostuneita pernasta. Entä kuinka moni teistä tietää, missä on perna? Niin, mitä sen tekee? Niin. Onko sillä jokin pointti? Voiko sen poistaa? Ai. Mutta siis joo, kyllä pernan voi kuulemma poistaa ja sen jälkeen voi elää. Ja sen takiahan se ajatellaankin varmaan, että se on varmaan aika turha. Niin. Se on myös kiinnostavaa, että kun tulee sappikiviä, ja sitten me puhutaan aina, että sapettaa. Ja kiinalaisessa lääketieteessä sappi on semmoinen, mihin kertyy kaikki kiukku. Niinpä. Se niinku sydämeen sattuu, niin silloinhan niinku sydämeen sattuu. Niin. Jep.
useita kertoja päivässä. Joo. Siinä myös niin kuin koskettaa asiat. Niin. Samalla tavalla kun ne sattuu, niin myös liikuttuu ihan äärettömästi niin kuin... Joo, ja sydän pakahtuu. Joo. ADHDssähän on sillain, että tunteet on tosi isoja. Mm. Ja sitten mä muistan, kun mä joskus söin ADHD-lääkkeitä niin kuin 19-20-vuotiaana. Ja mä seisoin metroasemalla ja tunnistelin sitä vaikutusta. Ja sitten mä olin sillä että tältäkö niin kuin ns. Normaalista ihmisestä tuntuu istua, tai siis seistä tässä ja odottaa metroa. Mm. Että koko ajan ei ole vaan sellainen, Jep. joo, mä aloittelen tässä. Joo, metroa. mitä hemmettiä. Se on niin huvittavaa, että heti kun herää aamulla, niin siitä lähtee niin vuoristorataan käynnissä välittömästi. Mä kyllä rakastan sitä, en mä niinku halua elää mitään muuta. Joo, mä rakastan vakahtumisen tunnetta ja sitä, että se tapahtuu oikeasti monta kertaa päivässä ja vaikka vaan siitä, että näkee, että joku on ihanasti lapsensa kanssa tai on läsnä koiralle ja sitten sydän pakahtuu siitä. Tai siitä, että on jotain punaisia lehtiä tai siitä, että aurinko paistaa. Joo. Samalla kun ne asiat niinku tuntuu isoilta hyvässä ja pahassa, mutta lopulta nekin vaan on. Ne on ja mä voin valita katsoa niitä aina hyvästä. Aloitaanko toi lantion puoli? Kun se jäi näköjään. Tuli nyt tämmönen viesti, että tällainen hoitoasento mä voin tässä joogata samalla. Ja ei täällä paljon niinku vinoa lantiotakaan näin. Mä tiedän mitä mä tulin tänne korjaamaan, mutta jotenkin mua pyydettiin tänne hoitamaan. Hoidettu on. Tytti pärisee puussa. Täällä ollaan. Täällä ollaan. Täällä on ihmisen hyvä olla. Vitsi mikä kausi. Niinpä. Jos miettii vaikka Tintsun haastattelua, meidän ensimmäistä haastattelua, niin haasteeksi heti ensimmäisenä lepo. Joo. Siis mä huomasin sen niin kuin haasteviikon aikana sen, että mä lepään tosi paljon kaikkialla. Että kysymys ei ole siitä, että mä menen piikkimatolle, vaan mä lepään mun työssä, mä lepään juoksemassa. Ja havahtuminen siihen, että mähän niin kuin, että se kun mä menen nukkumaan tai lepäämään, niin oikeastaan mikään ei muutu. Niinpä, sä lepäät itsessäsi koko ajan. Mikä hän on? Mä puhun näitä, Eve puhuu koiraa. Okaltahan tuli haasteeksi kertoo joka päivä jollekin elämämme ihastuttavalle askartelijalle, että mitä hänen hommissaan arvostetaan. Joo. Se oli semmoinen haaste, mitä me molemmat oltiin aika paljon ja niin kuin pyöritelty meidän omassa gameissa etukäteen. Ja ehkä mä olin pyörittänyt enemmän sen kiitollisuuden kautta. Ja sitten yhtäkkiä kun vaihtoi sen sanan arvostamiseen, niin se oli vähän eri. Joo. Että niinkin pieni. Jotenkin mä ajattelin, että kiitollisuus ja arvostaminen on sama asia. Mutta sen haasteviikon aikana mä jotenkin tajusin, että niissä on eroa. Suvilta tuli tiukkaa oppimishaastetta. Varmaan käynyt selväksi, että molemmat ollaan täällä oppimassa, mutta se oli mun mielestä siistiä, että siitä piti tehdä niin äärimmäisen tietoista sen haasteen myötä. Tää laitetaan. Noin. Mutta kyllähän mä opin sen viikon aikana muun muassa sen, niin kuin, että konkreettisesti, että miten kvanttifysiikka toimii. Tavallaan, että jos hiukkanen kääntyy jossain toisella puolella universumia, niin se sen toinen hiukkanen kääntyy myös siellä. Joo. Joo. Ei ihan turha viikko mun mielestä. Ei. Mites sulla? Mites mulla oppimisviikko? Tiedättekö te kuule, kun siitä on niin kauan. Siitä on niin kauan, että mä oon oppinut tässä välissä niin paljon, että mulla ei ole mitään muistikuvaa siitä. Ei mitään. Se on ollutta, se on mennyttä, mutta oppiminen jatkuu. Toi mitä Eve pointtasi siitä, että siitä tehtiin niin näkyvää. Niin koska se on mulle tosi näkyvä ja mä toimin sillä tavalla joka ikinen päivä. Mutta musta oli makeeta jotenkin, että joku toinen ihminen sanallisti sen, että se näkee sen elämän vähän semmoisena oppimispelinä. Ja sit mä olin sellainen, niinpä, että etteikö te kaikki näe sitä sillä tavalla. Ja eihän kaikki nyt tietenkään näe. Eihän tää maailma nyt sillä tavalla mene, että kun mä saan jonkun kelan ja mun maailma muuttuu,
niin se on että joku kaikilla. toinen välttämättä olisi saanut sitä samaa kelaa ja sen Siksi maailman sun pitää muuttuu. kertoa siitä. Siksi sun pitää nimenomaan Niin. kertoa siitä kaikille. Ja siis mä itse asiassa puhuin tästä trauma-asiasta, että kun on itse selvittänyt omat traumansa ja näkee niin kuin rakkauden ja semmoisen niin kuin välittämisen kautta maailman, niin sitten jotenkin ajattelee, että niin tietenkin siis kaikkihan muutkin näkee tämän. Mutta eihän se ole niin. Juhannusjakso ja Iivar. Iivarista on tullut katsojapalautetta, että mikä viikinki. Kyllä, aika mieletön viikinki, joka tekee itse kaiken. Ja totta kai, sehän on itsestään selvää, että sä teet itse kaiken. Rajoja ei oo. Mitä sä haluat tehdä, niin tee se. Siis mun on pakko sanoa Iivarin haasteesta. Laita sun tunteille ääni. Mä en oo koskaan hyvinvointia ajatellessa tullut ajatelleeksi, että mäpäs laitan näille mun tunteille äänen. Niin se varmaan edesauttaa mun omaa hyvinvointia ja tuo jonkin ulottuvuuden tähän lisää. Jookassahan käytetään paljon mantroja. Ja sitten kaikki on sillä, että mitä ihmettä sä nyt öliset siellä, että miten tää voisi auttaa yhtään mitään. Mutta siis mikä on terapeuttisinta, hoitavinta sun omalle keholle, on sun oma ääni, joka resonoi sun kehossa. Oli se sitten mikä tahansa. Ja tunteisiin usein liittyy ääni. Niin silloin, jos sulla on joku tunne sun kehossa ja sä päästät siitä äänen ja se resonoi sun kehossa, niin ensinnäkin sä annat sen tulla täysillä. Sen sijaan, että sä himmaat. Äiti. Äiti ja yllätys. Mikä oli Marketan haaste? No, kelailepa. Oota, mä kaivan Mene jostakin. niitä ratoja. Oota. Sä teet semmoisen aika... Mä tein epämukavia asioita. Joo! Siellä se jo tuli. Pium! On hirveän vaikea muistoja kaivaa ikinä. Mä elän tässä. Jos ei se ole vielä käynyt selväksi. Silloin tuntui siltä, että mä joudun tekemään jotakin vaikeeta, jota mä en tekisi ilman, että joku mua käskisi. Se, että mä joudun tekemään jotakin, mitä mä en halua tehdä, niin mä menin sen boksin ulkopuolelle. Ja sitten mä menen sinne Kingiin ja mä oon siinä jonossa niinku ihan paskana. Sitten mun poika on sellainen tsemppaa mua, että kyllä sä pystyt siihen. Ja sitten kun mä menen sinne, mä istun siihen laitteeseen. Sitten mä vaan sellainen, että tässä ei ole sitä samaa hätää, mikä oli joskus vuonna Nakki ja Muusi, kun mä olin siinä, että mitä hittoa, että milloin se hätä alkaa. Ja nyt mä tiedän, että kohtaa menee alas, missä se hätä on. Ja tää menee alas, missä se hätä on. Mutta hei, mä en pelännyt, koska mä tiesin mitä mä teen. Miten mä rauhoitan itteni, koska se on irrationaalista pelkoa, että mulle kävisi jotain. Tai sit jos mulle kävisi jotain, niin mulle kävisi jotain. Sitten... Se pelko ei mitenkään edistä sitä tai poista sitä mahdollisuutta. Joo, se ei auta mitään. Ja se oli ihan sikasiistiä tajuta, että mitä meditaatio on tehnyt mun korkean paikan kammolle ja mitä se sitä kautta on tehnyt ihan kaikelle mun elämässä. Että mä en pelkää mitään. Jep, opettava viikko. Mutta ei se tullut mulle mitenkään yllätyksenä, se plästäys sieltä. Tee kaikkea, mitä et ikinä ajatellut tekevässä. Okei, kiitti äiti. Homma on varmaan mennyt perille. Se on kertonut mulle siitä asti, kun mä oon syntynyt, että sä voit tehdä ihan mitä tahansa sä haluat. Kuka tahansa voi tehdä ihan mitä tahansa ne haluaa. Jos on jokin asia, mitä joku keksii haluta, se voi saavuttaa sen. Varmaan on ollut 2-vuotiaana silleen suunnilleen, että okei, mä voin nyt varmaan muuttaa omille, niin kaikki on selvillä. Tää on itse asiassa sama, mikä on mun kasvatuksellinen viesti mun omalle lapselle. Ja musta on tosi siistiä tavata aikuinen, joka on kasvatettu samoihin keloihin, mitä mä oon nyt 6 vuotta jyystänyt mun pojan kanssa. Ja se sanoi mulle 5-vuotiaana tai 6-vuotiaana, että äiti, musta tuntuu siltä, että mulla on vielä niinku pari asiaa, olisiko se silloin vielä, että se ei osannut lukea tai jotain tämmöstä. Niin sillä, että mä osaan oikeastaan kaiken muun tässä nyt, mutta sitten mulla on vielä tämä ja tämä, mikä mun pitää vielä opetella. Että joo, sekin alkaa olla pikkuhiljaa ihan valmis. Joo, sitten meillä oli kauden viimeinen pelastaja. Ihminen, joka menee aina niin, että toinen on edellä. Ja sitä on tässä kirjehaasteessa päässyt toteuttaa, että kun on kirjoittanut tyypeille, niin se ei ole mua varten se kirje. Koska mä sanoin siitä jo aikaisemmin,
Että mä kirjoitan kirjeen silloin, kun mulla on tarve sanoa jotakin, mitä mä en pysty sanoa ääneen jollekin toiselle. Niin sen sijaan, että mä kirjoittaisin siinä kirjeessä jotakin sellaista, mitä mä en ole kykene ilmaisemaan suullisesti livenä suoraan, niin mä oonkin kirjoittanut niihin kirjeisiin, että miten siistejä tyyppejä ne on, että miten mä näen sen ihmisen hienouden. Ja mun mielestä yksi tärkeimpiä juttuja, mitä mä haluan täällä maailmassa on tehdä ihmiset nähdyiksi. Ja sen mä oon oppinut teatterin kautta, että nähdyksi tuleminen on ihan äärettömän tärkeää. Ja sen hahmoterapian kautta mä oon kokenut sen, että kun mä tuun nähdyksi kokonaisena, kaikki niiden tunteiden kanssa sellaisena kuin mä oon, niin se eheyttää mua. Ja kun mä oon eheytynyt sen prosessin kautta, niin mä haluan viedä sitä sanomaa eteenpäin kaikille, että minä en ole menossa minnekään, minä aion nähdä sinut ihan sama mikä tunne sulla on. Oli sulla paha olla tai hyvä olla, ihan sama, mä oon tässä ja mä en ole menossa minnekään. Ja sitten mä oon siinä, katon ihmisiä silmiin ja hengitän, ihan sama mitä tulee. Niin mun mielestä se olisi aika siistiä, että ihmiset sais olla sellaisia kuin ne on täysillä. Siitä riippumatta, mitä siinä hetkessä tapahtuu, mitä ne tekee, mitä ne sanoo, mitä ne kokee. Jokainen on lähtökohtaisesti sitä, mitä on ja tuo maailmaan, sitä, mitä ne haluaa tänne tuoda. Mitä niistä tähän maailmaan välittyy. Kiitos Tintsu, Okko, Suvi, Iivar, äiti ja Sebu. Siistiä, että olette mukana pelissä. Kiitoksia. No niin, me päätettiin jäädä tähän keskelle tätä tietä kertomaan teille, että mihin peli etäisesti on nyt viemässä. Ainakin vinoon. Starttikausi on nyt paketissa ja nyt seuraavaksi me edetään tekemään vähän semmosia spessumpia otoksia kaikenlaisista hyvinvoinnin ja ihmisyyden ja elämän ilmiöistä ja meiningeistä, mitä tässä nyt tulee vastaan. Rajoja tullaan ylittämään. Niin kuin me introssa silloin puhuttiin siitä, että mä en usko, että tämä peli ainakaan Helsinkiin jää. Se ei kyllä taida jäädä myöskään Suomen rajojen sisäpuolelle. Ei. Rajoilla ei itse asiassa ole yhtään mitään väliä, koska unohdetaan ne boksit. Ne on vaan veteen piirrettyjä viivoja ja sovittuja rajoja, että tässä menee joku juttu, mitä et voi ylittää. Joo, ei ajateltu ei kuunnella. Siihen. Ei lähdetä siihen peliin, vaan lähdetään siihen, että Adventure Gamesin peliareena on koko maapallo. Peliin tulee mukaan huomattavasti lisää erilaisia hyvinvoinnin asiantuntijoita. Tulee tutkijanäkökulmaa, teknologista terveysinnovaatiota sekä myöskin erilaisia biologisia tapoja vähän mittailla ja tutkailla tätä meidän systeemiä, että millä täällä ollaan liikkeellä. Jännittävää. Nyt jos koskaan on aika painaa subscribe meidän YouTube-kanavalla. Ja lähdetään kattoon, mihin tää peli vie. Etteikö jotain plan B:tä voisi olla joskus, koska mitä tahansa voi aina tapahtua. Jep. Mutta en mä rupea elämään sillä tavalla, että mulla on joku varasuunnitelma ja backupi ja mä himmailen. Sen varalle, jos sä et voi tehdä sitä, mitä sä haluat tehdä. Niin. Jos mä tulin tänne plästäämään ja kaivamaan muista ihmisistä se, mitä ne haluaa tehdä ja viemään niitä ihmisiä sitä kohti, mitä ne haluaa tehdä, niin en minä voi tehdä jotakin muuta. Silloinhan sä niinku tavallaan dissaat sitä sun omaa uskoa ajattelemalla, että sä tarvit jonkun todella selkeän ja turvallisen plan B:n siltä varalta, jos ei. Niin sittenhän sä annat jo mahdollisuuden sille, että jospa ei.